Vuoden 2020 alusta tuli voiman muutoksia myöntämismenettelyn, jolla määritetään kuukausimaksuja perheelle ensimmäisen lapsen syntymän yhteydessä. Demografia kansallishankkeeseen kuuluvan tasavallan perheiden taloudellinen tuki lapsen syntymän yhteydessä aluehankkeen toteuttamisen puitteissa suunnitellaan toimenpiteitä perheiden tukemiseksi lasten syntymän yhteydessä, mukaan lukien kuukausimaksun tarjoamisen ensimmäisen lapsen syntymän tai adoption yhteydessä. Ensimmäisestä päivästä tammikuuta vuonna 2020 muuttui tarvikriteeri perheille, joille määrätään kuukausimaksu, jos niissä syntyy ensimmäinen lapsi tai otetaan lapseksi. Oikeus kuukausimaksuun on Venäjän federaation alueella pysyvästi asuvilla Venäjän kansalaisilla siinä tapauksessa, jos lapsi on syntynyt tai otettu lapseksi ensimmäisestä tammikuuta 2018. Jos perheen keskimääräinen tulo henkeä kohden ei ylitä 2 kertaa Venäjän federaation alueella vahvistettua työkykyisen väestön toimeentulomäärä kuukausimaksun hakemisvuotta edeltävän vuoden toisella neljänneksellä, se myös oikeuttaa kuukausimaksun saamiseen. Karjalassa se on tänä vuonna 30 534 ruplaa. Muutokset koskevat myös ajanjaksoa, jonka aikana voi saada kuukausimaksun. Vuodesta 2020 lähtien korvaus maksetaan kuukausittain, kunnes lapsi täyttää 3 vuotta. Kuukausimaksua koskeva hakemus voidaan jättää 3 vuoden kuluessa lapsen syntymästä. Joka vuosi täytyy laittaa uusi hakemus ja kerätä tarvittavat paperit. Maksut suorittaa työskentelystä kansalaisten kanssa asuinpaikalla vastaava sosiaalityön keskuksen osasto. Maksun suuruus Karjalan tasavallassa vuonna 2020 on 13 167 ruplaa.